Noniin, tänään aloitetaan Gloutopia läpi. Tänään mä haluan play Datian Starshippi. Sitten kelpasi Starboardikin. Tää on ihan vähän parempi, tolla jätkällä on Starboardi. Mä haluan Verfi Star, Blockin vaan, Turtaalista, näin mennään vaan. Ui. Sitten me päädytään jonnekin maahan. Sitten täällä on Jonnet maassa. ES Jonne ja ES Jonne. Tässä on Superpower-karteja, täälläkin on pointtia täällä on roadblockeja. Sitten täällä sänky, jossa voi piirreskellä, ja sitten on paljon tavaraa. Ai ai. Hei hei! Tää oli Gloutopia läpi.